siinä samaa hetkeä ja mä katsoin, että ei jumala, nyt mä muuten voitan tämän, mitä on saalistanut tästä pikkupojasta saakka ja sitten, mutta sitten meidän pelaaja meni ja otti jäänyt siihen, mä ajattelin, että ei vitsi, miksi mä menin uneksimaan tästä pokaalista turhaan aikaisin, mutta kaikki kääntyi parhaimmin päin ja meillä oli hieno joukkue ja todella hieno kaupunki on Chicago ja mulla on niin hienot muistot tästä hommasta, mutta hei. Paraatissa Chicagossa oli 2 miljoonaa ihmistä ja siellä stadionilla 75 000, mutta tiedätkö mikä jää mieleen? Nämä jää mieleen. Kuopion tori 10. Nime! Täällä on paljon myös Philadelphia Flyers-faneja. Philadelphia, oli sinun kotiin ja varmaan jatkossakin sun kotiin, niin mitä haluat kertoa heille? Sinne lähdetään taas kuukauden päästä, että siellä on meidän koti, ikävä kyllä, ei ole vielä Kuopio, mutta tänne tullaan joka vuosi ja katsotaan mihinkä elämä kuljettaa, haasteita on, haluaa pysyä jääkiekon perässä, haluan auttaa Kalpaa, jos pystyn auttamaan jollakin tavalla. Itse asiassa Passionissa, kun mä olin siellä, alkoi kuulumaan, että one more year, one more year, one more year, one more year, one more year. Ei tuu sitä, ei tuu one more year. Se on tässä nyt ja se loppuu tähän. Mutta nämä muistot tästä tilaisuudesta ja täällä Henkassa niin on ihan maagiset. Tää on mulle nuoruuden ajan paikka. Ja se, että mä saan tuoda Stanley Cupin tänne Henkkaan, niin tää on mulle niinku spesiaali juttu ja kiitos teille.